Tervetuloa jälleen Stara TV:n pariin. Tällä kertaa tultiin tänne Rantasalmen maisemiin tutustumaan, että minkälainen lomakohde se Järvisydän nykypäivänä on. Nyt käydään tapaamassa Järvisydämen yrittäjää ja Primus Moottoria idean isää Markus Heiskasta, joka on 10 tai 11 sukupolvi näissä tiloissa. Ja hänet on palkittu niin kuin lukemattomilla palkinnoilla viime vuosina yrittäjyydestä ja ehkä vähän luovasta hulluudesta. Annetaan Markuksen kertoa, mistä on kyse. No kyllä tämä on ollut meillä sellainen visio, pitkän ajan kehitysvisio, että tehdään tästä niin kuin Pohjoismaiden elämyksellisen järviluontomatkailukohde. Ja sillä matkalla ollaan. Missä vaiheessa nyt ollaan tällä matkalla? No, tämä on tämmöinen alkutaival, että 1658 alkoi, eli vasta 350 vuotta sitten. Ja tästä nyt on hyvä lähteä eteenpäin. Teillä on aikamainen sukupolvi nyt menossa. Oli 10-11 sitä luokkaa. No 11 sukupolvi ja 12 sukupolvikin on jo mukana täällä. No niin. Jokunen vuosi sitten valmistui toi kylpylä, joka on aivan priimaa. Kerro vähän siitä, mikä fiilis oli siinä vaiheessa, kun sä sait se viimein valmiiksi? No joo, se oli aika haasteellinen, että lähdettiin tekemään maailmaan ainutlaatuisinta kylpylää ja sen tekeminenkin oli sitten sitä. Ja vähän rahatkin loppu kesken, mutta sitten taistelujen kautta voittoa ja nyt se on ollut tosi suosittu, että sitä on tullut ehkä jopa ikoninen kylpylä Suomen mittapuussa. Ja hieno fiilis oli, kun 2,5 vuotta rakennettiin ja tuntui, että ei me saada ikinä valmiiksi. Sitten kun lopulta pääsi pulahtamaan sinne, niin tuli semmoinen kohtuullisen hieno fiilis. Sä mainitsit itse, että se on niin Suomen mittapuussa mahtava, mutta mä ottaisin siitä yhden kirjaimen pois, eli se on myös somen mittapuussa aika mahtava. Se nimittäin varmasti on Suomen näkyvin kylpylä somessa. Onko tää tullut ihan niin pyytämättä ja yllättäen tää somesuosio? Se nimittäin näkyy joka päivä jonkun päivityksessä. No joo, ehkä näinkin, mutta kyllä me tehtiin 126 miljoonaa mainosnäyttöä viime vuonna, että tähän maahan tässä aika paljon. Nyt kun käytiin tuolla kylpylässä tutustumassa, niin jotenkin mulle tuli ensimmäisenä se mieleen, että kauneus on yksityiskohdissa. Ja tuollahan löytyy valtavasti pieniä mielenkiintoisia yksityiskohtia. Niin miten ne on syntynyt? Onko se matkan varrella vaan sä oot piirtänyt johonkin ruutupaperiin, että tässä on nyt tällainen ajatus? Joo, kyllä siitä vähän rakennusvalvontakin välillä moittinut, että suunnitellaan sitä mukaan kun tehdään. Ja hommilla tapannut laajentua ja ollaan ruutupaperille piirretty ja sitten vähän spreillä kallioa ja jossain vaiheessa lyijykynällä puuhun. Näin se on mennyt. Ja aluksi hirvitti, että mitähän tässä käy, kun vähän tuli kalliimmaksi mitä ajateltiin, mutta nyt on mennyt tosi hienosti, että ei pitäisi konkurssi tulla tänäkään puolella. Toinen toi teidän järvikylpylä, niin se on tosi mahtava lapsiperheille, mutta ennen kaikkea se on ihan täydellinen pariskunnille. Ja mikä on teidän sellainen kohderyhmä, mille se on niin varsinaisesti suunniteltu? Kyllä Järvisydän on kaikkien suomalaisten tämmöinen lemmenpesä ja meillä on 20-80-vuotiaita pariskuntia, mutta sitten taas toisilta perheitä myös ja yritysryhmiä. Aina, meille niin se vahvuus on ollut aina tämä laaja-alaisuus, että eri puroista tulee asiakkaita ja sitten kun ajat muuttuu, niin kuin nyt on korona ja yrityksiä, jossain vaiheessa kun oli taantuma, niin sitten oli ehkä enemmän noita ryhmiä, järjestöjä ja näin edespäin. Nyt on kuitenkin kotimaan matkailu on elpynyt aika paljon tuon koronan ansiosta, niin miten nyt tällä hetkellä, mikä on teidän keskimääräinen kävijä, koska ulkomailta tulee aika vähän turisteja tällä hetkellä, mistä päin Suomeen esimerkiksi tänne tulee Järvisydämeen väkeä? No kyllähän tämä on kotimaa, että me ollaan päästynyt semmoisen tilanteen, että koko Suomesta tulee väki tänne ja tuonne Suomen sydämeen eli Järvisydämeen. Se on ehkä meitäkin vähän yllättänyt, että me ollaan oltu käytännössä täynnä viime kesäkuusta, niin sitten aina tänne nyt tähän maaliskuun alkuun. Minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia teillä on nyt kylpylän suhteen? Mitä sulla on salaisia plakkarissa jotain suunnitelmia siihen? No meillä on tavoitteena nelikertaista nämä vuodepaikat ja sitten tehdä erilaisia sisäaktiviteetteja tänne ja semmoinen luonto nostaa keskiöön. Nyt kaikki ne argumentit mitä ja megatrendit, mitkä tänä päivänä on ja erityisesti koronan myötä, niin ei halutakaan enää Karibian risteilylle tai Ibizalle tai kaupungin ruuhkakeskuksiin, vaan luontoon. Ja me ollaan varmasti semmoisen luonnon kultamunan päällä. Ja siihen me nyt panostetaan. Me halutaan olla Suomen numero yksi luontomatkailun kohde. Me tehdään nyt paljon työtä, että kaikki haluaa Linnansaaren kansallispuisto. Järvisydämen yhteydestä löytyy todella paljon ulkoilureittejä. Osa voi kulkea vaikka lastenrattailla ja osa sitten tarvii jo vähän osata kiipeilläkin lumisilla rinteillä. Mutta taatusti jokaiselle löytyy jotain. Maisemat ihan huikeita.
Äsken keskusteltiin noista pariskunnista, jotka on täällä aika tärkeä kohderyhmä, niin tämähän on tämähän kokonaisvaltainen kohde. Ensin voi lähteä tuonne vähän patikoimaan kesällä ja vaikka hiihtelemään talvella tai kävelee ja sitten käydä ihanan illallisen tuossa ottamassa ja sitten vielä kylpylään siihen päälle, niin eikö tämä aika hyvä paketti? No kyllä me silleen on ajateltu, että asiakkailla olisi täällä kiva olla ja useampiakin vuorokausia. No iglut on viime vuosina puhuttanut kovasti. Ensin niitä tuli tuonne johonkin Lappiin ja nyt tuonne teidän etupihalle on tullut aikamoinen iglukylä, niin mikä siinä oli alunperin idea? No ensinnäkin Jussi Eiramoa keksitään Lapissa tämän igluomaan ja meillä on nyt tämmöisiä maisemasviittejä, jotka on puoliksi igluja ja puoliksi rantamökkejä. Se oli se ajatus siinä. Mm. Ja me ollaan tarkennettu joka vuosi lisää ja kyllä ne niin kun on hyvin suosittuja ollut. Että se on ollut tämmöisen korona-aikana, kun ihmiset ei halua olla niin kuin nipussa, niin kaikilla maisemasviiteillä on oma sisäänkäynti, oma ilmastointi ja semmoinen yksityisyys. Silloin sä oot aika niin kuin turvallisessa omassa lemmenpesässä siellä. Tuossa rannassa näkyy olevan jonkinlaisia lauttoja. Onko nämä niitä legendaarisia saunalauttoja vai mistä on kyse? Ei, nämä on vähän kehittyneempiä versioita. Eli nämä meidän houseboatit on ympärivuotisia majoitussviittejä. Edustaa Suomen kärkipään sviittitasoa ja sulaveden aikaa, niin sä voit mennä siellä sinne kansallispuistoon täysin omaan rauhaan. Ja tietenkin huippuekologisesti, eli on sähkömoottoreilla varustettu ja aurinkovoimalla saa voimansa ilman ääntä ja saastetta jättämättä mitään. Menet kansallispuistoon perheen kanssa tai lähimmäisten kanssa. Se on tulevaisuutta. No se on täällä jo nyt. Tuossa meidän takana näkyy tuollainen, mitä varmaan 2015 jo ainakin niin kuin pohdittiin sitä, en muista ihailtiinko vielä, mutta lotja tuossa katossa, niin kerro vähän sen tarinaa. On nimittäin aika valtavan kokoinen alus. No joo, tuo lotjahan oli semmoinen raskas investointi meille, että se maksoi kossupullon verran. Oho! Ostin yhdeltä herralta sen. Mutta sitten tuli vähän kalliimmaksi, kun tehtiin tämä venetalli tähän ympärille, alle ja ylle. Ja se oli Saimaan pohjassa. Ja se ei ihan tempaistu tuulesta, että miksi täällä on tämmöinen lotia keskellä ravintolaa ja sydämenä tässä ravintolassa. Tämä oli ennen tämä järvisydämen lahti, niin oli tämmöinen halkolahti, jossa oli saattaa olla kymmenenkin lotiaa niin kuin talven ajan. Jos ne lastattiin ja keväällä kun jäät suli, niin sitten isännet lähti viemään Viipurin ja Pietarin halkoja. Tässä kun puhuttiin kylpylästä, niin kylpylän materiaalivalinnat on aika mielenkiintoisia. Siellä on just niin kuin sanoit, niin tämä alkuperäinen kallio, mitä lapset esimerkiksi ihasteli ihan niin kuin ne voivat ymmärtää, että on niin oikeita kallio täällä seinänä. Mutta sitten myöskin paljon näitä tukkeja, niin onko nämä uppotukkeja esimerkiksi täältä ihan paikan päältä? Tuo on Pohjois-Karjalasta semmoista joesta kerätty yksi kokonainen joki. 17 täysperämällistä rekkaa laitettiin niitä hakotukkeja sinne. Ja se nyt on silleen ainutlaatuinen materiaali, että sitä ei rautakaupasta saa. Mm. On 500 vuotta vanhoja. Ja tosiaan silloin uittokulttuurin aikaa, kun tukkeja uitettiin jokia alas. Silloin niitä puita oli, mutta nyt ne on loppu. Katoaa kansanperintö.